Ystävät, toverit, vappuaika ja kevät on parhaimmillaan. Tämä on hyvä aika miettiä, mitä on tekeminen. Haluan puhua teille kahdesta asiasta, paikallisesta peilistä ja globaalista peilistä, josta näemme itsemme. Paikallinen peili, Helsingin kunnallispolitiikan peili, suomalaisen hyvinvointipolitiikan peili, on valoisa ja selkeä. Me näemme, että meille toimii moni asia. Meille toimii yhteinen hyvinvointi. Meille toimii Pohjoismaiden hyvinvointivaltio kohtalaisen hyvin. Moni saa, mitä tarvitsee. Moni saa hyvän koulutuksen. Moni saa hyvän hoidon ja hoivan. Meillä on paljon ongelmia. Meillä on nuoria narkkoja, jotka nukkuu kadulla. Meillä on yksinäisiä vanhuksia. Meillä on paperittomia, jotka asuu kadulla ja voivat huonosti. Mutta meillä on myös toimintaa näiden puutteiden korjaamiseksi. Mitä paremmin meidän liike, Pohjoismainen hyvinvointiliike ja sosiaalidemokraattinen liike menestyy vaaleissa, sen paremmin näittenkin vaalien jälkeen voidaan rakentaa tätä paikallista yhteistä hyvinvointia, jos me on paljon juhlittavaa ja paljon vielä tekemättä myös. Mutta jos käännämme katsemme maailman isoon kuvaan, niin meillä on synkempi kuva, joka pitää myös kohdata. Mainitsen kolme asiaa. Pandemian. Suomi ja suomalaiset on ylpeitä siitä, että meillä on Sanna Marinin hallituksen johdolla hyvät tulokset pandemian kohtaamisessa. Me ollaan pärjätty siinä hyvin. Mutta maailman mittakaavassa Suomi on ollut ikävä kyllä tosi epäreilu. Tämä hallitus, joka meillä on ollut, ei ole maailman kauppajärjestössä tullut vastaan, kun Intia ja Etelä-Afrikka on esittänyt helpotuksia rokotteiden patenttisuojaan. Ja sen takia Suomi ei ole tukenut sitä, että kaikki maailman köyhät saisi se rokotteen, mitä suomalaiset janovat tällä hetkellä. Se on suuri epäonnistuminen. Vastaavasti ilmastonmuutoksen torjunnassa meidän hallitus, tämä maailman ihanin ja paras hallitus, on onnistunut aika hyvin Suomen omien päästöjen leikkaamisessa. Mutta Suomella on myös, Suomen hallituksella on määräenemmistö päättää energiayhtiö Fortumin asioista. Fortum on ostanut ja omistaa nykyään määräenemmistön Uniper-nimisessä fossiilivoimayhtiössä. Fortumin Uniperin päästöt, hiilidioksidipäästöt, on yhteensä 1,5 kertaa suurimmat kuin mitä on Suomen päästöt. Eli Suomen ympäristöpolitiikan ja ilmastopolitiikan ylivoimaisesti suurin kysymys on se, käyttääkö Suomen hallitus omistajaohjaustaan Fortumin ja Uniperin päästöjen vähentämiseksi. Tätä ei ole tapahtunut. On jotenkin kauheaa ja omituista, että tämä Suomen ilmastopolitiikan ja ympäristöpolitiikan ylivoimaisesti suurin asia on jäänyt politiikan sivuosaan ja vähälle huomiolle, kun juuri tätä kautta omistajaohjausta harjoittamalla voisimme tehdä jotain todellista päästöjen leikkaamiseksi. Tämä on tämä toinen globaali epäonnistuminen, mikä meillä on kohdattavana. Ja kolmas asia, joka pitää nähdä selvästi, jotta osaisimme suunnistaa tulevaan, on se, miten toteutamme pakolaiskysymyksessä solidaarisuuttamme. Ja tässä taas voimme nähdä hyviä asioita. Suomi ottaa vastaan kiintiöpakolaisia. Suomeen tulee turvapaikanhakijoita ja osa heistä saa turvapaikan Suomesta. Me hoidamme paremmin paperittomien asioita kuin aiemmin. Et Suomi osallistuu YK-järjestelmään. Suomella on aika hyvä kansainvälisessä vertailussa aika hyvä track record myös pakolaispolitiikassa. Mutta silti isossa kuvassa on iso kuva on aika lohdutonta katsella. Suomi osallistuu myös EU-jäsenenä tämän Fortress Europein rakentamiseen, jonka rajapolitiikan johdosta miljoonat ihmiset kituvat pakolaisleirillä Libyassa, Syyriassa, Turkissa, eivät pääse ihmisarvoisen elämään. Päinvastoin Suomi on mukana, meidän maa, jossa tämä maailman paras hallitus ja maailman onnellisin kansa, meidän maa osallistuu siihen, että kumiveneellä tänne tulevat ihmiset hukkuvat Välimerellä, että Turkkia vastaan rakennetaan yhä korkeampaa muuria. Tämä on se todellisuus, että nykyisen Suomen hallituksen ja mahdollisen oikeistolaisen hallituksen politiikka, jossa olisi perussuomalaiset mukana, näiden hallitusten ero
tässä isossa asiassa, miten me kohtaamme tämän Euroopan muurin ongelman, niin tässä kohtaa näiden hallitusten välinen ero on pakolaisten katseen kannalta, jotka olivat siellä Libyassa, liian pieni. Haluaisin mainita kolme kauheaa asiaa. Epäonnistuminen globaalissa COVID-politiikassa, epäonnistuminen globaalissa ilmastopolitiikassa ja pakolaispolitiikassa. Sen takia, että näkisimme, kuinka paljon tehtävää meillä on. Ei sen takia, että onnistuisimme, vaan sen takia, että se valo, se selkeä politiikka, mikä meillä on ollut menestyksenä täällä Suomessa, mistä me olemme syystä ylpeitä, näkisimme, että meillä on paljon, paljon työtä edessä, jotta voisimme ulottaa tämän solidaarisen hyvinvointipolitiikan niin, että kaikki maailman ihmiset pääsisivät sen osaksi. Tätä voi yrittää, tätä pitää yrittää. Tämä on totuus meistä, että meillä on pitkä matka vielä siihen, kunnes meidän ihanteet kohtaa todellisuuden sillä tavalla, kun me toivomme. Mutta on parempi olla mukana tekemässä tätä työtä kuin huudella lehteriltä. On vappu ja on hyvä jatkaa taistelua. Kiitos kaikille.